Jees, Boks, käydään avaamassa noin russista saadut palkintopaketit ja vilkaistaan tää tiimi nyt sitten, että miltä se näyttää. En ole vielä saanut Keiniä upattua 86. Yhden pelin kävin sillä eilen tossa pelaamassa ja iski saman tien maalin. Oli kyllä erittäin hyvän tuntunen kortti. Kukaan vaan saisi myytyä noita pelaajia ja paitoja ja kaikkea muuta, niin sitten päivitän kyllä välittömästi. McKinnon oli samoin myös todella hyvä kortti. Ensimmäinen kosketus kiekkoon ja kiekko maaliin, että pirun nopea. Vaikka siitä saisi nyt hyvät rahat, mutta jotenkin mä vaan niinku en raaskin vielä sitä myydä, se tuntui sen verran hyvältä lapulta ja tykkäsin kyllä tästä kentällisestä erittäin paljon. Ray Ferraro oli myös hyvä, sillä sain tehtyä kanssa maalin, samoin kuin tuolla Tyler Johnsonilla, ja se peli päättyi ensimmäisessä erässä 4-0. Onko tänne tullut nyt sitten jotain? Hyvä, kun muista itsekään. Niin Heiskasen laitoin ja sitten tuon Suppani on nyt tuolla. Melkein voisi toivoa tuosta noista pakoista, että jos olisi Adam Foxista tuon 83 kortin, se maksaisi joku, mitä se oli, 13 tonnia base Fox ja 20 tonnia sitten kolikoilla tai päivittäminen, niin mieluummin kannattaa sitten vastaa. Ja kannattaa aina, kun päivittelette noita X-faktoreita, niin käydä katsomassa, että maksaako base-kortti vähemmän kuin sitten rahalla päivittää. Jotain sieltä meni, eipä sieltä montaa markkaa tullu. Nää nyt ei tällä kerralla kauhean häppösiä ollut nämä russipaketit. Tässä on muutama vissiin joku tuo settikin, mutta joo. Eipä siinä lähdetään katsoa, että saadaanko yhtään mitään. Odotusarvot ei kauhean korkealla ole, mutta se on kuitenkin hyvä, että täältä saa näitä kultapelaajia ja kaiken näköistä muuta sälää, niin pystyy sitten tehdä juttuja taas eteenpäin. Minipaketti ei varmaankaan tarjoile meille, kyllä ei tuon taivaan lista. 2-2. Niilo tuli sieltä morjestelee. Sitten. Ai. Ei ollut häppöinen sekään. 80 kokonaisuuden valintapaketti, niin eipä tälläkään nyt kyllä sitten kuuhun mennä, että ei varmaan tiimiinkään mahu, paitsi vaan, että me otetaan Suppanin poika sieltä. Tsikako mies. Se joskus testailla maalissakin, miksipä ei. Sitten premiumi. Pakka siitä. Ryan Pulok. Siellä olisi taas noita kaiken näköisiä erikoispakkoja sun muita, niin. No, ei mennä siihen, mutta tekis mieli käydä luikauttamassa parit paketit, mutta kun eipä mennä. James Reimer, Victor Olofssoni, Mike Smithiä. Kori Peri meiltä löytyy jo. Tätä on vaan toi Olofssoni vaikka sitten kun. En tiedä. En mä tällä mitään tee, mutta otetaan ne kuitenkin. Sinne vaan kokoelmiin sitten peruspakettia. Valmentajaa. Tarmo Reunanen. Annappas nyt jotain mukavaa. Mikko Lehtonen. Joo, ei siitä nyt ihan hirveästi jäänyt kerrottavaa kyllä siitäkään paketista. Tulisiko täältä? Devon Taves. Olisin jonkun toisen Tavesin kyllä
ehkä halunnut, tai ei siinä. Prima paketti. Tää voisi tarjoilla jotain pikkukivaa. Olisiko mitään? Hiljasta on, hiljasta on, kun huopa tossu tehtaalla, vaan eipä ole, eipä ole enää. X-Factor. Ja näähän on untradeable, niin totta kai. Ai hitto, jos sieltä lävähtää nyt joku semmonen, mikä mulla on, niin mä en kestä. Tää on hirveä tilanne. Tää on aivan järkyttävän kauhea tilanne. Älä anna samaa, mikä mulla jo on. Anna se, minkä mä voisin toivoa. Mä voisin toivoa Debrincatin. Okei. Maalivahtia. Pricein poika sieltä. Joo. En kyllä tiedä, mitä nyt sanoa sitten maalivahdista. Eikös Pricella ollut joku, ettei se edes pelaa nyt tällä kaudella? Vai lopettiko se vai mitä? Saisin siitä päivitettyä tietysti 87 sitten. Ai, tää on kyllä vähän... No en... En tiedä kyllä. On aika tyyris toi päivityskin. Ai. No, ei siinä. X-faktori on aina X-faktori, että mennään eteenpäin. Ai. Ai että kun se olisi ollut se Debrincatti. Olisin ollut niin tyytyväinen. Fiddleri sieltä. Ai, kahden kultapelaajan paketti. Nick Paul ja Sunday. Aikamoisia heppuja. Minipakka avataan sitten vielä toi peruspaketti ja sittenpä se onkin siinä. Sitten se on siinä, joo. Sieltä ei mitään sen suurempia. Katsotaan, mitä tää tarjoilee. Ai että kun se olisi tullut tämmöisestä paketista se Pricekin, niin sitten olisi saanut jonkun Goligon. Tuleeko yhtikäs mitään? No, Kevin Lankinen sieltä Hawksimies. Siitähän voisi ottaakin vaikka ykkösmaalivahdin tätä. Periaatteessa maaliin, joo. Kyllä. Se oli hyvä, joo. Tämmöstä tällä kertaa ja seuraavan kerran sitten varmaan, enpäs tiedä milloin katsellaan. En lupaa mitään, kun en tiedä. Jees. Kiitos, moi.